Yes. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa taas aamukahveille Fidelixin kanssa. Toivotaan, että kaikilla on lumet aurattuna ja takka lämpimässä ja kahvi ääressä seurattu, mitä me keskustellaan täällä. Ja meidän aiheena on tänään automaatiosaneeraus. Eli mitä tapahtuu, mitä kannattaa tietää, milloin se kannattaa tehdä. Ja mun kanssa tänään on täällä Jyrki paikan päällä ja sitten meillä on Huka Heinonen etäyhteyden päässä. Ja he voivat sitten vielä vähän esitellä itseään paremmin, sitten tuossa päästään kunnolla vauhtiin. Ja näillä sanoilla me lähdetään vauhtiin. Eli Jyrki, mistä voi päätellä, että on se aika, että rakennuksen automaatio kannattaa uusia? No, jos asiakkaalla alkaa ilmetä tiheästi sellaisia vikoja, jotka on niin kuin täysin ennalta arvaamattomia, ilmoituksia siitä, että on kylmä, kuuma, ilma ei vaihdu, vetää, siis hyvin vastakkaisia normaaliin nähden. Jos järjestelmän itsediagnostiikka alkaa antaa virheilmoituksia, yhteydet katkeilee, antureita menee vikatilaan, ja sitten ehkä pitemmällä aikavälillä, jos asiakas näkee, että alkaa tulla ennakoimattomia kustannuksia vikakeikoista, varaosien ja huollon kustannukset nousee kohtuuttomasti ja alkaa olla vaikea saada tukea. Ja sitten tietysti laitteisto ikä. Okei. Eli voisi tavallaan summata näin, että kaikkea sellaista erikoista tapahtuu siellä kiinteistössä, mitä ei aikaisemmin ollut. Kyllä. No, sä mainitsit tuon iän laitteesta. Mikä se on se laitteiston ikä? No näitä on olevassa tällaisia taulukoita, jotka antaa ohjeellisia arvoja. Et kenttälaitteista sanotaan, että se on noin 15 vuotta, mutta se voi olla hyvinkin paljon pitempi. Alakeskustason laitteet niin 3-5 vuotta, mutta mä itse sanoisin, että säännöllisesti tarkastettuna ja päivitettynä niin huomattavasti pitkäikäisempiä. Et 10-15 vuotta ihan helposti tyypillinen aika. Valvomolaitteistot, ne on kaikkein lyhytikäisimpiä ja niistä sanotaan, että 3-5 vuotta. Se on kyllä tyypillisesti kanssa ja huolellisesti niin kuin huollettuna ja pidettynä niin huomattavasti pitempi, mutta ne on kuitenkin kaikkein lyhytikäisimpiä valvomolaitteista. Joo. Ja tämäkin varmaan voidaan kommentoida, että se huolto, miten sitä käytetään, ja ehkä ympäristökin, että missä ne laitteet on, ne vaikuttaa myöskin siihen ikään. Joo, ja sitten tietysti se, että jos meillä on jokainen ajattelee omaa PC-konetta, niin ei se ehkä 5 vuoden jälkeen enää niin istussa ole. Niin, aivan. No, miten se ikästä näkyy? Mistä tavallaan käyttäjä tai mistä voi tunnistaa sen, että joku laite ikääntyy, järjestelmä ikääntyy? Joo, jos puhutaan näistä tasoista, kenttälaitetaso ja alakeskustaso ja sitten valvomotaso, niin lämpötilat karkaa ja järjestelmä reagoi siihen. Esimerkiksi jäätymissuojatermostaatti laukee. Tullaan paikan päälle ja todetaan, että venttiili on mennyt rikki tai venttiilimoottori on mennyt rikki. Ja jos se nyt estää normaali käytön, niin sehän pitää vaihtaa sitten hätätyönä tai sitten säätää käsin sillä lailla, että se tilanne saadaan pidettyä jollain lailla kurissa. Ja se aiheuttaa kyllä ylimääräistä huolta, työtä ja kustannuksia. Alakeskustasolla, niin jos alakeskus ei kommunikoi, eli sieltä ei saada tietoja, niin käyttäjä ei saa tietoja ja eikä hälytyksiä liitetyistä järjestelmistä. Ja sitä kautta tilannetietoisuutta ei ole. Ja jos se vielä yhdistetään varaosien saatavuusongelmaan ja mahdollisesti johonkin kriittiseen tilaan, niin sitten meillä alkaa olla kuumottava tilanne. Valvomotasolla taas, jos valvomo PC hajoaa, niin käyttäjällä ei ole välttämättä tilannetietoisuutta koko järjestelmästä enää ollenkaan. Ja vanhemmissa järjestelmissä niin hälytyksetkin on mahdollisesti ohjattu sen valvomo PC kautta tai valvomokeskuskoneen kautta. Ennen puhuttiin sellaisesta. Ja valvomokoneet on yleensä tehty, koottu, ajateltu ainakin niin toimimaan just siinä ympäristössä, missä ne on.
Ja sen takia valvomokoneen korvaaminen on aina kalliimpaa kuin tavallinen peisenkone. Eli ihan verkkokaupasta ei voi hakea Ei, samanlaista uutta. ei, tai jos onnistuu, niin hieno homma, mutta yleensä siellä on joku twisti, mikä on tehty nimenomaan sitä valvomoa varten. Ja kone rikki ollessa, niin ne riskit on aikamoiset, kun ei tiedetä, mitä tapahtuu. Niin, kyllä. No, jos ajatellaan tilannetta, että on ollut näitä merkkejä kiinteistössä, että nyt alkaa se ikä painaa, on sitten niin kuin laitteessa taas siellä itse automaatiojärjestelmissä, niin miten nyt voi lähteä liikkeelle? Ja tähän meillä oli ihan jopa pieni muistilista, Joo. jos käydään sen läpi. No, ihan ensimmäiseksi kannattaa ottaa yhteyttä meihin. Me autetaan asioiden jäsentelyssä ja arvioinnissa ja konkreettisia toimenpiteitä, niin meidän on hyvä saada kattavat dokumentit kiinteistöstä. RAW-loppukuvat on hyvä alku, mutta oleellisia tietoja löytyy ainakin ilmastointiurakan, sähköurakan, putkiurakan loppudokumenteista, erikoislaitekuvista ja tällaisista. Tässä ehkä hyvä on niin kuin sellainen tiivistys, että se on parempi saada liikaa tietoa kuin liian vähän. Ja sitten jos sitä kiinteistöä on uusittu elinkaaren aikana, niin kaikki siihen liittyvä tieto on aika oleellista. Varmuuskopiot mahdollisimman kattavasti. Me voidaan aika usein purkaa ne itse, mutta sitten jos käyttäjällä tai asiakkaalla on jokin osaava taho, jota he ovat käyttäneet, joku huoltoliike tai joku, niin hekin voi auttaa tässä. Ja yksi mikä on tärkeä, niin se saneerauksen toteuttajaehdokkaan pitää tutustua kohteeseen ennen kuin keskustellaan hinnasta. Se on tilaaja ja urakoitsijan etu. Ja sitten olisi hyvä, että määritellään ainakin mielikuvina se saneerauksen taso. Luka tulee kertoa saneerauksen yhteydessä mahdollisesti toteutettavista muista modernisoinneista, mutta se on yksi, mikä on hyvä muistaa. Ja tosi tärkeää ihan käytön ja toteutuksen kannalta, että määritellään kriittiset toiminnot ja niiden mahdollisesti aiheuttamat poikkeamat työaikoihin tai johonkin olosuhteisiin tai mitä vaaditaan. Ja erityispiirteet, esimerkiksi keittiön rasvapoisto, jos meillä on keittiö päällä ja se rasvapoisto uusinnan vuoksi pistetään pois, niin hetken päästä meillä on keittiö seis ja palokunta pihassa. Palvelilaitteiden jäähdytykset, isot asiakastilaisuudet, se ei ole hyvä aika lähteä saneeraamaan mitään. Yleensä saneeraus voidaan toteuttaa kumminkin siten, että käyttökatkokset jää niin pieniksi, ettei kiinteistön normaali toiminta kesken. Mä tuohon saneerauksen tasoon vielä tavallaan niin tartun, eli tarkoittaa sitä, että tehdäänkö täsmälleen samanlainen kuin se oli jo ehkä 20 vuotta sitten, vai tehdäänkö siinä samalla vähän jotain sellaista uusintaa? Joo, nimenomaan. Luka tosiaan kertoo siitä sitten enemmän. Joo. No nyt sitten kun lähdetään siihen saneeraukseen liikkeelle, niin kerrotko, että mitä siinä tapahtuu, mitkä on ne vaiheet ja mistä lähdetään liikkeelle? Joo, alkuvalmistelut ja ohjelmointi, niin ne on ehkäpä isoin työ ja se ei juurikaan näy. Mutta se on niin kuin hyvä muistaa. Että se ei ole koskaan niin kuin pelkästään se, mikä tapahtuu siellä laitoksessa, vaan siellä on aikaisemmin tapahtunut paljon. Aikataulu sovitaan joka tapauksessa ja pitää suunnitella niin, että katkokset kiinteistötoiminnalle jää mahdollisimman pieniksi. Ja nämä toiminnot ohjelmoidaan uusiin alakeskusprosessoreihin ja ohjelmat tehdään etukäteen. Niitä ei hierota siellä kentällä enää. Toki virityksiä ja pikkukorjauksia ja tällaista, mutta se pitää olla valmiit etukäteen. Yleensä saneerauksissa tai uusinnoissa käytetään hyväksi vanhan järjestelmän alakeskuskoteloita, mutta jos nekin halutaan uusia, niin ne tehdään myös valmiiksi etukäteen ja siirretään sinne kohteeseen.
kaikki laitteet tilataan ja niiden toimitukset aikataulutetaan suunnitellun aikataulun mukaiseksi. Ja yksi mikä on tärkeää on tiedotus käyttäjille, ja se on mun mielestä on paras laatia yhdessä tilaajan kanssa. Ja tiedetyistä ennustettavista haitoista niin informoidaan käyttäjiä. Ja nämä alkuvalmistelut tyypillisesti ottaa niin kuin suhteellisen pitkän ajan ennen kuin mitään fyysistä toimintaa näkyy siellä kiinteistössä. Joskus voi olla kaveri, joka kulkee mappikainalossa ja nuskii formeja, mutta eipä juuri muuta. Joo. Eli just niin kuin sanoit näin, niin voi olla, että työtä on tehty aika pitkään, sinne ketään oikeasti ilmaantuu paikan päälle. Kyllä. No, nyt kun ajatellaan, että on ne alkuvalmistelut tehty ja päästään sinne kiinteistöön, niin mitä siellä kiinteistössä sitten tapahtuu? Joo, se itse fyysinen osuus, niin se yleensä toteutetaan osissa. Ja totta kai riippuen kohteen koosta. Ja ennalta sovittuna aikana on tiedotettu käyttäjiä etukäteen. Ensimmäiseksi pitää tarkistaa, että kaikki nämä alkuvalmistelut on suoritettu. Ja hyvin usein niin joudutaan manipuloimaan esimerkiksi tulopoistokoneita niin käymään käsin tai laittamaan venttiileitä käsin. Siinä on tavoitteena, että ne olosuhteet sen saneerauksen aikana niin pysyisi samoina tai ainakin niin kuin kohtuullisina siedettävinä. Ja yleensä saneeraus tehdään osissa, että saneerataan jokin osa esimerkiksi alakeskus kerrallaan. Uusi laite liitetään mahdollisimman valmiin toimintaan ja vanha järjestelmä käy edelleen niiltä osin, kun sitä ei ole saneerattu. Ja sitten tällainen uusinta, niin se voi vaatia vanhankin järjestelmän väliaikaisia muutoksia. Siellä siirretään esimerkiksi ulkolämpötilaa alakeskuksesta toiseen, ja kun ulkolämpötilaa mittaava alakeskus uusitaan, järjestelmät ei juttele keskenään, niin se pitää sitten manipuloida se ulkolämpötila, ja se vaatii sitten siihen vanhaan järjestelmään osaavaa porukkaa tekemään töitä. Sitä kyllä löytyy yllättävän hyvin. Joo. Eli käytännössä voidaan todeta varmaan näin, että tämä vanha ja uusi järjestelmä toimii hetken aikaa vähän käsin kädessä. Joo, ne toimii päällekkäin hetken aikaa. Joo. Ja oletan, että tässä on tarkoituksena se, että se välttämättä ei käyttäjä edes huomaa, että siellä tosiaan hypätään laitteesta toiseen. No, siihen pyritään. Joo. Sitten niin tarkastetaan tämä saneerattu kokonaisuus. Uutta saneerattavaa kiinteistön osaa niin ei oteta työn alle ennen kuin aiemmat saneerauksen osat on todettu toimivaksi. Jos niitä häntiä rupeaa kertymään, niin se ei ole hyvä. Jos kenttälaitteita ei ole tarkoitus uusia, niin ne kuitenkin testataan. Ja sitten mahdolliset vialliset luetteloidaan ja ilmoitetaan asiakkaalle. Dokumentoidaan kaikki, mitä on tehty. Jatketaan osa kerrallaan, kunnes koko kiinteistö on saneerattu. Ja itse fyysinen työ kiinteistössä, niin se kestää yhden tällaisen vaiheen osalta tyypillisesti 1-2 päivää. Joo. No sitten jos ajatellaan, että edetään vaiheessa eteenpäin, että ollaan se fyysinen työ sen kiinteistössä tehty, niin tapahtuuko sen jälkeen sitten vielä jotain, vai onko se valmis sillä? Joo, sen uusinnan jälkeen niin tilaajan halutessa testataan kaikki vielä kerran yhdessä. Ne testit voidaan tehdä myös saneeratuille pienemmille osille, ettei tarvitse tehdä kaikkea toki kerralla. Käydään yhdessä läpi luovutusaineisto saneeratusta järjestelmästä ja sitten sovitaan mahdollisista jälkitarkastuksista ja virityksistä. Joo. No, sitten kaikille varmaan tulee mieleen, että kauan kestää. Eli onko se viikon, kuukauden vai vuoden? No, niitä on olemassa sellaisia varsin hihasta otettuja, mutta sellaisia kokonaisaikoja, jotka sisältää siis nämä valmistelevat työt, saneerauksen ja sitten sen jälkeen tehtävät työt. Ja ihan esimerkiksi niin vaikkapa joku koulun rakennusautomaatiosaneeraus, niin sellainen tyypillinen aika voisi olla 2 kuukautta. Se tehdään kesäloma-aikana. Ei ole jäätymisriskejä, ei ole käyttäjiä,
että siellä niin kuin päästään vapaasti tekemään. Sitten taas toimistotalo, jossa on huonesäätimiä joka puolella, käyttäjät on rakennuksessa ja toiminta on normaali koko ajan, niin se voi helposti viedä 8 kuukauttakin. Keskiverto S-Marketin kokoinen kaupparakennus vie 2-3 kuukautta ehkä käyttäjät ja tuotteet tosiaan rakennuksessa ja se on käytössä koko ajan. Et tyypillinen saneerauksen osa, jos ajatellaan, että se on yksi tällainen alakeskus, niin valmistelut vie helposti viikkoja, siinä suunnittelu, ohjelmointi, tilaukset. Ja sitten toiminta työmaalla niin itse asiassa jää 1 tai 2 päivään nopeimmillaan. Joo. Eli tässäkin, kun mainitsit tästä toimistotalosta, että 80 kuukautta on aika, niin se on se kokonaisaika, josta Joo, kokonaisaika nimenomaan. pieni osa ollaan siellä fyysisesti kiinteistössä. Joo, kyllä. Joo. No, otetaan meidän erityisasiantuntija tuolta langan päästä, Luka, mukaan. Niin, kerrotko sä sitten, Luka, meille, että jos ja kun lähdetään saneeraamaan kiinteistössä automaatiojärjestelmiä, niin onko asioita, mitä kannattaa ottaa huomioon siinä yhteydessä, kun sitä järjestelmää sitten uusitaan? Jeps, morjesta kaikille. Meikäläinen täältä karanteenista tosissaan päässyt studioon, niin sen takia tälleen vähän erikoisjärjestely. Mutta juu, siinä vaiheessa, kun saneerataan sitä automaatiojärjestelmää, niin siinä kannattaa tarkistaa, että pitääkö ne vanhat suunnitelmat paikkansa, että onko ne edelleen ajankohtaiset vai onko siellä tapahtunut esimerkiksi muutoksia niissä tilojen käytössä. Ja tämä myötä sitten päivitetään ne ohjaukset tähän päivään. Eli sen vanhan suunnitelman mukaan harvoin kannattaa sitä saneerausta lähteä tekemään. Siellä ei 20 vuotta vanhassa kiinteistössä on näitä uusia älykkäitä ohjaustapoja. Tuskin on tehty, ellei ihme ole tapahtunut, ja nämä kuitenkin mahdollistaa niin paljon eri asioita sinne. Eli saneerauksessa tai oikeastaan se suunnittelussa kannattaa olla malttia katsoa sitä kokonaiskuvaa. Se hyvin suunniteltu saneeraus maksaa itteensä takaisin tosi hyvin energiansäästönä, kun mietitään sitä koko kiinteistön tarvetta, eikä pelkästään rakennusautomaation saneerausta. Eli usein kustannustehokkainta on lähteä uusimaan siinä saneerauksen yhteydessä vähän kokonaisvaltaisemmin kiinteistön toimilaitteita, eikä sitten palapelimaisesti pala kerrallaan. Eli kannattaa miettiä, että jos siellä on muutakin uusittavaa siihen samaan ajankohtaan, esim. Ilmanvaihtokoneita, tai sitten jos ei halua koko ilmanvaihtokonetta sieltä lähteä vaihtamaan, niin nämä uudet EC-puhaltimet on hyvä esimerkki. Eli yhdessä näiden ohjelmanmuutosten kanssa ja samalla kertaa, kun laitetaan muutakin sieltä kuntoon, niin saadaan todella merkittävä hyöty niissä kustannuksissa sekä energian säästössä, jota voi sitten lähteä käyttää siihen saneerauksen takaisinmaksuun. Eli niin sanottua kerralla kuntoa ajattelutapaa kannattaa suosia tässä. No, sulla on varmaan jotain esimerkkejä heittää, niin mitä siinä voi tehdä, vaikka sitten sen automaation? Joo, jos ei nyt oteta enää ilmanvaihtoesimerkkiä, niin esim. Ikivanha vedenjäähdytyskone siellä, joka on aivan ylimitoitettu, ei ole tätä päivää, aivan mieletön energia syöppö, ja sitten mietitään vähän sitä lämmöntuottoakin, niin laitetaan vesi-ilmalämpöpumppu sinne, sitten siihen vähän rakennusautomaatiota ja ohjelmointia uusitaan samalla, kun sitä on muutenkin sitä ohjelmointia ja saneerausta siinä, ja sitten sillä vilpin vesi-ilmalämpöpumpun laittamisella saa todella kovat hyödyt sitten siinä lämmitysenergian käytössä. Eli tämä on ihan semmoinen aika tätä päivää oleva saneeraus. Joo, ja hyvähän on tiedostaa sekin, että käytännössä aina kun tehdään joku tämmöinen jälkikäteen, niin sehän vaatii muutoksia automaatioon, niin on ilmeisesti hyvä, että hoidetaan tavallaan yhdellä rysäyksellä kaikki, saadaan niin sanotusti automaatio ja nämä uudet järjestelmät kerralla kuntoon. Kyllä, tai sitten jos tietää, että esim. Vuoden päästä ollaan uusimassa, niin sitten se kannattaa ottaa siinä rakennusautomaatio uusinnassa huomioon, eli jätetään sinne rakennusautomaatiolaitteelle niin sanotusti tilaa näitä uusia laitteita varten sitten. Aivan. No, jos ajatellaan, että kiinteistö on tavallaan niin kuin ajan tasolla, vaikka lämmitysjärjestelmän ja ilmanvaihtokoneiden osalta, tai ei vaan ole sitten tällä hetkellä mahdollisuuksia tai budjettia tehdä
muuta kuin tämä NS-rakennusautomaatio-osuus, niin onko siellä sellaisia asioita, mitä voidaan tehdä tavallaan, niin kuin, mistä on hyötyä tänä päivänä, vaikka niin kuin energiansäästön mielessä? On paljonkin, eli ei tarvitse välttämättä laittaa isoja rahoja kiinni, jos haluaa saada hyvät hyödyt sieltä, eli rakennusautomaatiota voi ihan hyvällä omalla tunnolla kutsua kiinteistöaivoiksi. Eli saneerauksessa kannattaa niin kuin vertauskuvallisesti pistää se vanha rakennusautomaatio kouluun oppimaan ja otetaan se sieltä sitten uusien ajatuksien kanssa ulos. Eli päivitellään sinne niitä nykyaikaisia ohjauksia ja ohjelmia, jotka seuraa se kiinteistön käyttöastetta ja toimii älykkäästi. Ja tämä ei vaadi muuta semmoista investointia kuin oikeastaan, että laitetaan sinne vähän lisäanturointia ja sitten mietitään niitä ohjelmia uudestaan. Eli sitä lisäanturointia kannattaa tehdä siellä saneerauksen yhteydessä lähes poikkeuksetta. Eli se lisädata on todella tärkeää, kun saadaan tietoa sieltä kiinteistöolosuhteista ja sitten sen datan avulla voidaan parantaa niitä ohjauksia energiatehokkaammiksi. Eli pienillä muutoksilla ja niiden saamalla hyödyllä saadaan kustannettua myös sitä saneerauksen kulua. Eli energiansäästö mielessä kannattaa näitäkin lähteä siellä tekemään. Eli jos oikein hyvin käy, niin tavallaan energiansäästö joko maksaa sen koko uusinnan, jos saatu käy. No joo, tapauskohtaisesti kyllä, kyllä voi näinkin sattua. Joo. No, tänä päivänä kun kaikki liitetään nettiin, eli puhutaan pilvipalveluista, puhutaan etäyhteyksistä, niin voiko näin tehdä automaatiolle? Oletan, että voi, tiedän, että voi, mutta miksi niin kannattaa tehdä? Mitä hyötyä sitä on sinne käyttäjälle? Joo, eli se etäyhteys ehdottomasti kannattaa laittaa sinne. Se mahdollistaa niin paljon asioita, mitä voi tehdä näppärästi tämän päivän mukaisesti. Eli yksi todella hyvä hyöty, mikä itsekin olen huomannut, että päästään katsoa etänä ihan mistä päin tahansa, ei vaadi paikalle menoa, voidaan tarkistaa vaikka hälytykset, niiden vakavuusaste, eli on tullut vaikka tekstiviesti puhelimeen, että paine hälyttää siellä, ja painehälytys on lähes poikkeuksetta aina semmoinen, mikä vaatii sitten päivystyskäynnin, niin napataankin siitä kotisohvalta etäyhteys auki, kurkataan, okei, että on mennyt alarajan alle verkoston paine, mutta sitten napataan trendi auki ja nähdään sieltä, että se ei ole semmoinen jyrkkä syöksy alas, vaan se on sieltä ihan hiipinyt pikkusen ja just nyt sattunut menee perjantaina kello 18 siihen alarajalle ja hälyttää, niin okei, mä katselen tämän vielä huomenna etänä ja se on pysynyt siinä samassa, niin ei todellakaan tarvitse päivystäjää laittaa paikalle, vaan se voi odottaa sitten seuraavaan maanantaihin, että käydään siellä täyttää sitä verkostoa ja katsotaan, että löytyykö sieltä jotain selitystä sitten. Tai sitten toinen hyvä esimerkki on kaukolämpökatko, eli siellä lämpö yhtäkkiä vähän loppuukin laitteesta ja saattaa tulla vaikka jäätymisvaarahälytyksiä, mutta mitä silloin sinne on se katkoaikana lähtee niitä kuittaa päälle niitä koneita. Voidaan katsoa, että okei, kaukolämpökatko, yllättävä katko ja katsellaan parin tunnin päästä, että milloin se katko päättyy. Ja sitten kun lämmöt on tullut takaisin, niin vasta sitten lähdetään tontille niitä laitteita kuittailemaan päälle. Tai sitten hyvä esimerkki on myös se, että kun tulee näitä ilmoituksia, että on liian kylmä tai kuuma, niin, tai aikaohjelmia pitää yllättäen muuttaa, niin ei muuta kuin läppäri auki siitä ja sitten lähdetään niitä muuttelemaan. Ja ihan toinen puoli sitten taas näissä etäyhteyksissä ja pilven käytössä on se, että me päästään käyttämään näitä optimointiohjelmia. Eli voidaan lähteä tekemään sitä olosuhteiden ohjaamista sieltä pilvestä. Otetaan älyä, sääennustetta mukaan sinne lämmitysverkoston säätöön. Tosi helppo, edullinen muutos, jolla saa sitä lämmitysenergian käyttöön pienennettyä. Arviot on siellä 7 ja 25% välissä, mihin päästään, ja sitten saadaan tämän myötä vielä entistä tasaisemmat sisäolosuhteet. Eli tästä aiheesta meillä onkin edellinen webinaari ollut, käykää ihmeessä kurkkaa se tallenne, jos kaipaatte tästä vähän lisäinfoa, että ei lähdetä tuplasti tässä siitä kertomaan. Kyllä, joo, ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa tämä edellinen webinaari, sieltä tosiaan löytyy hyvää tietoa. Mutta tässä olikin tämä meidän
lyhyt, tiivis kahvipaketti niin sanotusti. Kiitos Jyrkille, kiitos Lukalle. Nyt meillä on kysymyksiä, otetaan nämä kysymyksiä. Ja itse asiassa sillä aikaa, kun tuossa otetaan niitä esiin, niin tiedoksi kaikille, että tämän webinaarin jälkeen teille lävähtää sellainen kyselylomake, niin vastatkaa mielellään siihen. Mekin tiedetään vähän, että oliko tästä hyötyä ja mitä toiveita on niin kuin jatkon kannalta. Täältä semmoinen kysymys on esitetty, että on tämmöinen vanhempi toimistokiinteistö ja on epäilys, että automaatiosaneeraus olisi ajankohtainen, niin pystyykö Fidelix auttamaan ja miten tavallaan ne energiansäästötoimenpiteet, niin mitä niiden kanssa tehdään? Pystytäänkö me ehdottamaan niitä jo esimerkiksi kohdekäynnille? Joo, siis Luka on yksi henkilöistä meillä, joka on niin kuin tähän erikoistunut, eli samalla kun kartoitetaan rakennusta, niin samalla jos esimerkiksi pyydetään Luka mukaan, niin Luka kartoittaa sitten energiansäästökohteita tai joku heidän osastoltaan. Aivan. Eli ottamalla yhteys meihin ja kertomalla tämä halu, niin kyllä me yritetään auttaa tässä. Joo. Ja oletan myöskin, että vaikka se automaatio olisi kunnossa, niin voidaan silti käydä ehkä niitä energiansäästötoimenpiteitä ehdottamassa. Joo, kyllä. Ilman muuta. Joo. No, täällä sitten toinen kysymys on, että jos saneerauksen yhteydessä tehdään sitten näitä toimenpiteitä, niin onko jotain prosentteja, mitä ollaan niin todettu, että voidaan saavuttaa? Joo, tämä oli ilmeisesti vähän enemmän mulle suunnattu kysymys. Prosentteja hirveästi tekisi mieli heittää lukuja ja kaikkea, mutta ei ehkä lähetä siihen. Mutta tämmöinen hyvä esimerkki, vaihdettiin ilmanvaihto niin kuin oikeasti semmoiseksi tarkoituksenmukaiseksi ihan ohjelmalla, eli lisäanturoinnilla, ja niin, että se käy vaan sen käyttöasteen mukaan, ja saatiin semmoinen 40% säästö sähköenergiaa ja lämmitysenergiaa, että kyllä se niin kuin todella merkittäviä energiansäästöjä on, riippuu aina lähtötilanteesta, että kuinka paljon sieltä niitä voi saada, mutta kartoituksilla ne aina lasketaan sitten auki, eli annetaan sille toimenpiteelle takaisinmaksuaika, niin sieltä sitten pystyy päättämään, että haluuko sitä lähteä tekemään vai ei. Joo. Jos otetaan vielä yksi kysymys täältä, niin tämmöinen kysymys, että voiko automaatiodataan aina luottaa? Tämä on mielenkiintoinen. Luka saa täsmättää tätä, mutta minun on pakko mainita. Meille koulussa kerrottiin, että koettakaa aina miettiä hiukasta vastausta etukäteen, kun on joku laskentatehtävä. Niin silloin se pilkku ei jää väärään kohtaan. Mutta siis automaatiodatasta Luka tietää varmasti aika paljon, kun keräilevät enemmän sitä. Joo, kyllä. Ehkä jos rupeaa olemaan paljon semmoista dataa, että ei voi luottaa, niin sitten voi olla, että se saneeraustarve voi olla lähellä ehkä. Mutta kyllä aina kannattaa pientä pelisilmää pitää mukana näissä, mutta kyllä lähtökohtaisesti itse luotan kyllä siihen dataan. Ja välillä on jotain kalibrointitarpeita. Niin tässäkin voisi väittää, että korostuu se, että onko se kiinteistö ylläpidetty ja huolettu. Vaikuttaa varmasti suuresti siihen, että onko se data järkevää. Ja ehkä siinäkin se semmoinen maalaisjärki, että jos se vaikuttaa omituiselta, niin sitten kannattaa ehkä myös tarkastaa. Kyllä. Mutta näin kuviin ja tunnelmiin päätetään tämä webinaari ja vielä kiitokset Lukalle ja Jyrkille ja seuraavaa aamukahviseminaaria, webinaaria kohti. Kiitos. Kiitos.